Siis miten kun nyt niinku sota on alkanut, niin miten sait tietää, että se on alkanut, tai mitä niinku aikuiset on selittäneet sen? Kun sait tietää radiosta? Niin, no radio. Joo. Joo, siellähän oli sitten, en enää muista sitä, mutta se oli se ainoa tiedotusväline. Joo. Että siellä se silloinen kuuluttaja, niin kuin sanottiin, ilmoitti tästä, mä en muista sen enempää siitä. Joo. Ja aikuiset siitä silloin sitten puhu. Joo. Ymmärsitkö silloin niinku ihan tosissaan se, että joo, niinku, että näin kauheita maailmassa tapahtui, vai otitko se vähän niinku, leikkinä niin sanotusti? No ei sillä lailla, mutta että se oli kuitenkin niin kaukainen asia, että sitä ei osaa niinku ajatella, kun ei ollut vielä tätä ajatusta, minkälaista sota oikeastaan on. Joo. Koska kuitenkin olin niin paljon nuori. Joo. Että sitä vaan ajattelin, että niin kun ei ollut näitä tiedotusvälineitä, ei ollut televisio ja oli tavallinen puhelin, joka oli seinällä. Niin. Ei ollut mitään kunnon tiedotusvälineitä. Ei. Niin. Että ne tiedot sitten ja kirjeet tietenkin kulki. Niin, eli siis vastaanotit sen niinku sille, suht rauhallisesti. Oliko niinku mitään paniikkia vai? Ei, en mä sellaista muista ollenkaan. Joo. Miten sitten niinku käsitteli sitä niinku nimenomaan sodan kulkua, että niinku vaikka kun radion kautta tai sanomalehden kautta niinku saa tietää, että mitä siellä niinku tapahtuu rintamalla ja muutenkin niinku maailmassa, että miten niinku itse käsittelit sitä tilannetta? Se ei kauheasti, se oli vielä sitä aikaa, että oli näitä maatalon tyttöjä niin kuin kavereina, eikä me hirveästi, se oli sitä aikaa kun vielä leikittiin, oli nuket ja että se oli vähän niin kuin, ja luettiin satuja ja se oli niin erilaista kuin nykypäivä. Joo. Niin täysin erilaista. No niin. Eli siis niin, sinä kävit sitten siitä kansankoulua sodan aikana, mutta oliko teillä mitään puutteita silloin? Että ei ollut niin kuin, vaikka oppikirjoja tai leuloja? Ei kyllä. Niin ihan normaalisti elitte. Mutta sitten tuli tätä ruokapulaa. Sitähän rupesi olemaan silloin, että oli näitä, sanottiin, kun oli joitakin maataloja, missä oli eläimiä, joita teurastettiin, niin ei kaupoissa enää ollut niin paljon, ainakaan sitten kun muutettiin Tampereelle. Kuitenkin se sota jatkui. Niin noin, että oli tätä, enpäs huomannut ottaa ostokorttia. Mulla on vieläkin semmoinen, mitä siihen aikaan täytyy olla kuponki sitten, millä sai, se leikattiin aina pois, mitä sä ostit. Joo. Oli elintarvikekortit, oli leipä, siis viljapuoli ja sitten oli tää liha ja sokeritkin, ei niitäkään saanut. Joo. Mutta oliko siitä, niitä kuponkeja riittävästi vai oliko niistäkin? No joillakin oli liian vähän. Joo. Mutta että siihen aikaan sitten äitinikin sai maitoannoksen isomman kuin oli vauva. Joo. Eli siis oli sellaisia jotain etuja? Niin, silloin jos oli tämmöinen pieni lapsi. Mutta, No, ja oletko nähnyt jotain sotilaita tai aseita vasta kun olitte Tampereella? Tai jos vaikka sotilaat marssii ulkona, joten tällaista vai ei ollut mitään? Ei semmoista osannut. En muista ainakaan, että olisin mitään nähnyt sen paremmin. Okei, eli tavallaan se sota ei ollut niin lähellä teitä. Joo, ei. Sillä tavalla. Että se, mitä nyt ihmisillä tai lomilla oli näitä sotilaita, niiden asepuvut, mutta ei ne kiinnostanut sillä lailla. Okei, eli et kiinnittänyt niihin huomioon melkein ollenkaan. Ei. Joo. Osaatko sanoa, mikä oli
ehkä pelottavinta? Niinku, onko joku tietty sellainen muisto, mikä oli pelottavinta vai ei ole mitään sellaista niinku, tiettyä asiaa? No se oli sitten pelottavaa, kun veljeni syntyi, niin kauhea hätä äidin puolesta, että kuinka äiti jaksaa. Joo. Ja yleensäkin, että tuntuu siltä, että olisi vaikka mitä tehnyt, että asiat olisi muuttunut. Niin tuli semmoinen tunne. Niin, ja jos vielä niin velesi syntyy sun isäsi niin muutaman kuukauden sen isäsi kuoleman jälkeen, niin tietenkin varmaan näitä oli ihan paniikissa. Niin, että ei koskaan nähnyt sitten. Joo. No, onko sulla sitten sellaista niin kuin, tiettyä päivää tai tapahtumaa, mikä oli sitten iloisin tai sitten surullisin, niin kuin, sellaista, niin kuin, tiettyä kirkasta? Iloisin tai sitten niin kuin surullisin. Ettei niin kuin sotaan liittyvää tavallaan. No siis jos niin kuin oliko sodan aikana niin kuin mitään sellaista? No, ei kylläkään. En muista sitten sellaisia. Niin. Että sitten kun se suurin suru isän pois menosta Joo, kun sai tietää. Niin, että kun se oli nyt niin kuin jonkun aikaa kestänyt se ajatus, että isä ei tule enää, niin siihenkin tottui tietysti. Joo. Mutta että kauan se tuntui tyhjältä. Joo, elämä. Joo. No, minkälainen isä se oli? Hyvin rauhallinen, hyvin pidetty virkamies siellä. Ja hän ehti niin kuin lukea näitä ylempää oikeustutkintoa varten. Mulla on niitä dokumentteja vielä kotona, että hän tiettyjä alueita, niin tarkoitus oli tulla tuomariksi tietysti. Joo. Mutta se jäi puolitie. Joo. Näin. Mutta että joitakin todistuksia on ollut jossakin. Olen nähnyt. Joo, sitten lisäksi olet kertonut myös, että hän oli tosi niin kuin, omaa isänmaata rakastava. Kyllä, joo. Ja se oli varmaan valmis puolustaa. Kyllä, joo. Jälkeen suuri hätä oli sitten äidistä, totta kai. Joo. Ja sitten isona siskona, no veljeni sitten sain niin kuin tehtäväksi välillä hoitaa häntä. Huomasitko, oliko sulla paljon enemmän vastuuta sitten veljen syntymän jälkeen vai pysyikö se niin kuin suunnilleen samanlaisena? No mä nyt koin sen semmosena kylläkin. Mutta että yksi lohtu oli se, että mä tykkäsin lukea satuja ja mä luin niitä ääneen mun veljelläni. Joo. Että ihan aika pienestäkin sitten. Ja niin, että se oli